Rinteessä tuli vastaan vielä yksi automobiili ja kahdet hevosvaunut. Toiset vaunut olivat palokunnan ja niiden perään oli kytketty rullapaarit. Kun he ohittivat ne, he näkivät, että vesilinnan juurella loisti ja lepatti monia valoja, myrskylyhtyjä ja pienempiä tuikkuja. Niiden lähellä liikkui tummia hahmoja. Kuin noita sapatti, ajatteli Björk. Sotkevat taas kaikki jäljet, hän ajatteli sitten ja harmistui. Lähempää erotti, että pienempi ryhmä oli kerääntynyt yhteen paikkaan, jossa oli jotain kiinnostavaa. Luultavasti ruumis. Kirjasto ja Otava järjestävät e-lukukampanjan, jonka aikana voit lainata Helmet kirjastokortilla uutuusteokseni Yön sydän on jäätä. Kirjaa on lainattavissa kampanjan ajan rajaton määrä. Voit ladata kirjan tietokoneelle, tabletille tai älypuhelimelle tai lukea sen suoraan verkosta. Ole hyvä, lue ja nauti.